Hetki sitten päättyi Jukurit Kärpät ottelu kotijoukkueelle 3-1 valmentajan haastattelussa Lumenergia haastattelussa vierasjoukkueesta Lauri Mikkola. Minkälaiset ajatukset tuosta äsken nähdystä pelistä? No ensinnäkin onnittelut Jukureille voitosta. Oli heiltä erittäin sitkeä peli ja olivat teräviä tuossa eka erässä. Oikeastaan kolme vähän niin kuin identtistä maalia, että meidän hyökkäys katkesi keskialueelle ja siitä kääntö ja suora hyökkäysmaali. Mutta sanotaan, että nyt muuten pelillisesti pelattiin ihan hyvin tuossa varsinkin kaksi viimeistä erää, niin saatiin hyökkäyspeliä käyntiin siinä, mutta semmoinen maalin tekeminen, Jukurit suojeli hienosti kyllä omaa maaliedustaa ja pelasi sitä omaa peliä hyvin, että ihan sinne ytimeen ei kauhean hyvin päästy, mutta kyllä tuossa oli paikat silti päästä tasoihin. Miten tuo, sanoit justiin tässä, että Jukurit pääsi 3-0 vähän samantapaisilla tilanteita johtoon, niin näkyy, että se olisi jotenkin valmistautumisesta tai jostain tällaistakin? No, kyllähän se tietenkin semmoinen, varmasti se, että pystyy tekemään niissä hetkissä, kun pitää pelata syviin esimerkiksi, niin ne ratkaisut, että pelaa silloin ne syviin, mutta kyllä meillä niinku suunnitelmissa oli, että me pystytään järkevästi pelata koko ajan kiekolla tuossa ja se on kumminkin vahvasti sitä meidän identiteettiä, niin nyt ei ihan täydellisesti siinä kyllä onnistu. Avausarjan jälkeen vaihdettu maalivahtia, oliko siinä herättelyä vai haluatko sitä vaihtaa? No kyllä siinä herättelyä enemmän oli, että kyllä Stanislav löi itsensä tuossa likoa, että ei häntä kyllä syyttämään. No teillä matka jatkuu Lappeenrantaan, onko tästä jotain sinne vietävä? No varmaan tuo lopun mentaliteetti ja semmoinen niinku valmius pelata ja kamppailla, voittaa tilanteita, niin sitä huomenna tarvitaan. Ei muuta kuin Lappeenrantaa kohti. Kiitos. Kiitos. Lumenergian valmentajan haastattelussa kotijoukkueesta Olli Jokinen, onnittelut 3-1 voitosta, mutta minkälainen tuntuma ottelusta? Pelin alku, niin eka 4 minuuttia, niin oli vähän vaisua meiltä, ettei saatu ihan sitä alkua, mitä olisi haluttu, mutta sitten viimeiset 16 minuuttia tuosta ekaa erästä, niin oli just sitä, että meni niin käsikirjoituksen mukaan, että ruvettiin toimittaa kiekkoa maalille ja miehiin meni maalille ja saatiin sitä kautta tehtyä 3 maalia. Toisessa erässä Kärpät nosti heidän karvasta vähän ja meidän kiekollinen peli jäi aika olemattomaksi, että Kärpät sai sitten tuntuman siihen kiekkokontrolliin ja muuta, mutta pystyttiin hyvin puolustamaan, tosi sitkeästi puolustamaan toi kakkoserä ja myöskin kolmoserä, että tosi ylpeä kaikista pelaajista ja nimenomaan sitä asenteesta, mikä tällä viikolla on kääntynyt oikeaan suuntaan, nimenomaan sillä, että ei pelin tarvitse olla aina näyttävää ja sun ei aina tarvitse tehdä 10 syöttöketjun lavasta lapaa syöttöjä laittaa, että välillä siirtokiekot ja sellainen nöyryys ja blokit ja tällainen niin kuin meidän arvomaailma, mikä meillä on arjessa, niin se on paistanut läpi viimeisessä 2 pelissä. Todella ylpeä jokaisesta pelaajasta. No sieltä löytyi semmoinen ruotsalaisviikingin soturi maalikin. No joo, että Jokke sai uusia mailoja nyt, että on pelannut yhdellä mailalla tässä viimeiset 15 peliä, kun mailatilaukset on aika tukossa kaikilla ammattilaisjoukkueilla. Että hyvä, että nyt tuli mailoja ja rupesi kiekot menemään maaliin. Mut Jokke tekee paljon muutakin hyvää tämän joukkueen eteen, että hänen arvoa ei mitata maaleissa ja pisteissä. Kaikki muu homma, mitä hän tekee, niin on voittavaa jääkiekkoa joukkueelle. Nyt on parissa viimeisessä ottelussa niin löytynyt sellaista viisautta ja itse tuntoa samalla. No joo, että niin kuin mä sanoin, niin korvien välistä lähtee paljon ja nimenomaan se, että jos arvomaailma ja mindsetti on, että puolustetaan ennen kuin hyökätään, niin silloin tapahtuu hyviä asioita. No, huomenna hakaamme, että jää hyvässä ottelu, niin mitä otetaan mukaan? No, lähdetään jatkaa sitä, mitä ollaan tehty viimeisessä 2 pelissä ja tulee nopeasti peli vastaan. Viimeinen peli Hakametsässä kaikille pelaajille, niin tehdään
arvoisa lopetus ja yritetään lähteä hakemaan voittoa myös sieltä. Sitä kohti. Kiitos. Kiitos.